moi. No morjes. Mitäs? Tuotta, sellainen olisi saunan pohjaa pitäisi tehdä. Joo. Ja tarvittaisiin 14 pilariharkkoa, okay. 50x60x60 pihalaatta ja sitten tarvittaisiin S100 kuiva betonia ja siihen pari säkkiä varmaan riittää. Joo. Eli aloitetaan siitä, otetaan tuosta ne säkit ekana ja pyöräytetään sitten tuonne pihaan. Tehdään näin. Yes. No niin, sitten eikö tavarat kyllä. Joo. Eli tätä oli se pari säkkiä. Pari säkkiä, me voi ottaa toisen tuosta kantoon. Okei, siinä oli säkit nyt ja nyt pyöräytetään tuosta tuohon halliseinustolle ja otetaan harkot ja ne laatat siitä. Hyvä. Eli 14 niitä. Joo, 14 näitä. Onko väliä mihin laitetaan? Ei oo, sinne vaan kyytti. Eiköhän ne ollut siinä, eikö näillä yksi saunan pohja rakenneta heittämällä? Selvä, selvä. Oliko sulla starkkikortti? Totta kai löytyy starkkikortti. Noin, kiitos. Ensi kertaa, moro!